Täällä varoitan, ollaan tässä Virossa. Mä voin kiittää tätä ulos. Silloin se tarkoittaa sitä. Porukkaa pirukkaa. No niin, yhtä aikaa! N, Y, T. Tule! Käännetään vähän perään. Läskää se pakio. Läskää se pakio. Oota, niillä pitää hän irti. Oota. No niin. Kyllä vaan, niin vaan mennä vaan. Kääntäkää, tässä on pistoja tässä. Joo. Mä nimi siinä päällä. Yeah.